Mä olen löytänyt sormenpäistäni esiäitien geeniperinnön. Minusta tuli sitten käsityönopettaja. Aika monelta löytyy sanataitoa, musiikin taitajia on valtavasti. Mä voin kertoa vaikka, että miten Louhen tarinaa voi lukea nyt 2024 ja mitä se kertoo omaan itsen voittamisesta, siitä miten uskaltaa pitää rajat ja sanoa ei, mutta sitten myös milloin on hyvä antaa periksi ja kääntyä toisten puolelle. Olen hirvittävän hyvä nauttimaan toisten tekemistä asioista, katsomaan ja kuuntelemaan, olemaan kulttuurikokijana. Ei tarvitse miettiä sitä, että osaanko Kalevalan A:sta Ö:hön ulkoa tai osaanko ommella kansallispuvun, niin sitäkään ei kysytä. Eri yhdistyksissä on erilaisia toimijoita ja toimintoja ja tekemistä, ja jos sieltä löytyy vähäkään semmoinen, mikä itseä kiinnostaa, niin ei muuta kuin mukaan.